Tässäpä olisi sitten meikäläisen edessä eräs savitaipaleen historiallinen nähtävyys. Eli kyseessähän on siis Kärnäkosken linnoitus. Varmasti aika monelle tuttu nimi. Ja siitähän tämä nimenomaan on historiallinen, että ennen 1800-lukuahan tämä on ollut osa Pietaria suojaavaa linnoitusjärjestelmää. Ja nimenomaan siis sen kyseisen paikan puolustukseksi tämä on rakennettu. Ja tämä on bastionilinnoitus siis. Siinä oli myös sellainen juttu, että kun Mikkelissä oli ollut Porasalmen taistelu sekä tämä Ruotsinsalmen toisen taistelun seurauksena, niin nämä muistaakseni sotilaspiirit, eli venäläiset siis ja keisarinna oli kiinnostuneet tästä puolustuksen tehostamisesta nimenomaan täällä Luoteisrajalla päin. Kyllä. Ja tämä linnahan, kun tämä oli valmistunut, niin tämähän oli, tämähän niin kuin vartioi nimenomaan tätä Luoteisrajaa suurin piirtein 15 vuoden ajan. Ja tämä oli samalla myös toiminut silloin Saimaan laivaston tukikohtana. Merkityksensä tämä oli menettänyt muistaakseni silloin Suomen sodan jälkeen, eli 1809 vuonna, tai siis sen jälkeen. Koska Ruotsin ja Venäjän rajat meni sinne Tornionjoelle saakka muistaakseni. Et tässä tämmönen pien historiapaketti tästä Kärnäkoskelta päin. Kyllä. Mut jees, ei tässä sen kummempia, että jatkamme käppäilyä tästä jälleen kerran. Toivottavasti ei tässä nyt rönyäisi sitten. Näihin tunnelmiin ja historiallisiin kuviin täältä Kärnäkoskelta päin.